Sotamies Jäppinen palveluksessa. Jollinen näkyvissä. Puhu, mutta ilman, että saat minkään sortin helvettiä aikaiseksi. Anteeksi, et siis luutnantti Heimosta. Tässä ole. Mitä viestiä toimita? En toimita mitään viestiä, herra luutnantti. Tarinan vain palvelustani. Kuinka vanha olet? 18, herra luutnantti. En aja toista kysymystä, mutta tästä eteenpäin. Puhut vain totta. Onko selvä? Kyllä, herra luutnantti. Onko tämänhetkinen tilanne selvitetty sinulle? Kyllä, täällä. Asia kunnossa. Mene valmistautumaan. Kujalla kyllä. Ottaa oma aikos. Anna hänen olla. Mun pitää huolellisen joukosta. Mitä sinne teistä? Mitä kirjoitat? Niemi menetti kuulonsa pari viikkoa sitten. Hän oli onnekas. Ihme, että hän on ylipäätään elossa. Missä? Eikö hänen pitäisi olla kotona, herra luutnantti? Ehkä meidän kaikkiin pitäisi. Mutta, herra luutnantti, meidän pitää puolustaa maatamme paholaiselta. Tietysti. Viekää pois. Minulla oli poika. Hän oli sinua vanhempi. Mutta vähintään yhtä hurja päin. Hän halusi olla sankari. Kuten sinäkin. Isäni oli sankari, herra luutnantti. Tai niin, minun veljeni kertovat minulle. He taistelevat myös. Liian moni tieten tahtoi luopua elämästään. Entä hän? Hän halusi elää. Niin. Niin halusi.
Herra luutnantti, vihollisliikettä rintaman suunnalla. Pitäisikö meidän odottaa vahvistusjoukkoja? Laita miehet valmiissa asemiin. Sota tekee meistä kaikista hirviöitä. Liikettä! Liikettä! No tähän se. Nopeammin, nopeammin! Чисто!
Sotamies Jäppinen on toiminut erinomaisesti vihollisen saartaessa hänen joukkueensa. Hän on osoittanut harvinaista rohkeutta ja tarmokkuutta sekä kunnostautunut nuoresta iästään huolimatta neuvokkaana taistelijana. Sotamies Jäppinen piti asemansa yksin, jopa tovereidensa kaaduttua, kunnes apujoukot saapuivat. Näin ratkaisevasti pysäyttäen vihollisen etenemisen. Ylipäällikkö on tällä päivämäärällä 12. joulukuuta 1944 nimittänyt sotamies Erno Jäppisen Vapauden ristin toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi.